No niin, back. Pahoittelut, että tauko vähän kesti pitkään, mutta oli tuossa. Piti vähän syödä jotain ja sitten poitsu oli menossa jo nukkumaan kohta, niin piti sille antaa vielä iltahalit. Tuohon nyt aukesi tosiaan toi seuraava toi 180 pelaajan turbo. Sittari. Ja sitten me rekkasin 10 minuutin päästä alkaa $5.50 short stack turnaus ja $8.80 six max turbo. Noin pienen fieldin turnaus, niin ne on tuossa 10 minuutin päästä. Ne alkaa sitten vaikka joutuis laittaa toiselle näytöllekin, mutta kuitenkin täällä on 11 bb stacki yhdessä turnauksessa, 13 bb stacki toisessa, niin luultavasti tilaakin tulee kohta puoliin. Lisäksi 25 minuutin päästä alkaa tommonen $5 10 sentin hyperturbo. Niin me siihenkin on rekkasin sit valmiiksi, voi ja sekin tossa hassutella. Noni, korpisoturi sai videohommat toimimaan, niin pääsee kuvailemaan. Kylmetään tässä showe, jos tää tulee kipattuna. Tuo kaveri on kipannut aika ahkerasti näihin isolta blindilta. niin toi on ihan ok. Täällä nyt sinänsä, että ei ole vielä anteet pelissä vieläkään, niin tässä voidaan ihan kiltisti vielä kippailla. Ootellaan jotain kivaa kättä, millä päästään painamaan. Kyllähän siellä FR:llä korpisoturista reikkiä tulee maksettua aika rankasti. Europöytiä vielä ja hemi ainakin muuttaa automaattisesti dollareiksi, niin todennäköisesti PT tekee sen kanssa. Niin välissä tuntuu sitten vähän hurjalta ne dollareissa ne summat. Niin tiukka kaveri, että S7 painetaan nyt, kun blinditkin vielä nousi. Tulee eristys tosta vierestä ja ollaan todennäköisesti 30 pinnasella, joten sitten tarvittaisi sitä runia. Mut sitä ei meille suoda, joten sieltä pihalle ja
kaveri tulee tuossa pikkasen ylitte, meillä olisi toi nelonen tuossa noin, mutta toi on liian usein joku jätkä nyt tuolla kaverilla, niin heitä vaan pois. S7-offari ilmaante ja liian löysä pusku. Mitäs siinä oli stäkii jotain 7 big blindia oli? Eikö niin se toi tietysti? Se voi olla, että se on liian löysä pusku 7 big blindillakin. Kyllä kans menossa suht liipasi herkkänä, jos vain jotain sellaista kättä tulisi, millä päästäisi painamaan. Mutta joo, kyllähän Supernova helposti saa NL50 ihan tuolla EU:n puolellakin, jos vaan jaksaa grindata. Tai nyt tietysti helposti silloin saa, mutta kuitenkin se on ihan saavutettavissa ja siinä ahkeralla grindaajalla mee kuin joku puoli vuotta ehkä. Sen siellä vetäsis. No folletaas nyt vielä toikin. Korpisoturi sanoi, että se on aina dominoitu calling rangea vastaan. Pelaa sitä vastaan huonosti, no mut niinhän se on, jos olisi antetkin pelissä. Tavallaan ei nyt sitä muuta. Et muuttaako se antet sitä puskuu sit niin paljon paremmaksi, että siinä on muutama 100 chippiä ylimääräistä voitettavana, niin ihan siltihän me ollaan ihan samalla lailla calling rangea vastaan dominoituna. Mut joo, toi on niinku sanottu, niin yksi minun ehkä heikoimpia osa-alueita MTT:ssä noin, että ollaan vaikka 10 tai 7 big blindilla ja ei ole anteja vielä pelissä mukana. Just se, että kuinka löysästi silloin kanttii painaa. Mulla on toi 11 big blindi tossa noin, tekisi mieli törättää tääkin. Jos olisi suittina, niin me varmaan painasin, mutta minä nyt vielä taidan foldaa tän jätkäkymppi offarin, koska me voidaan vielä antaa kerran mennä blindit lävitte ja ennen kuin meidän tarvii lähteä. Siis kyllä me tiedän, että miksi antet pelissä siinä on enemmän voitettavaa, kun tulee kipit totta kai. Mutta siis se ei muuta tota, että tota on aina dominoitu vs calling range. Niin sitä se ei muuta miksikään minun mielestä ne antet, että ihan samalla lailla me ollaan dominoitu ja calling rangea vastaan. Oli ante tai ei. Mut joo, toki voitettavaa anteilla enemmän. Se olisi ollut S7 suitti, niin olisin saattanut jopa painaa ton, mut vielä mentiin pakkaan. Täällä nyt sit 3 petataan Mozarttia. Aivan. Kyllä, kyllä. Nyt nousi just blindit, joten nyt me ollaan tosi huonoista täällä. Yritetään nyt saada tuplat vaan jotenkin. Tääkin käsi menee kyllä shoveen, jos tulee mulle asti kipattuna. Jeps. Kuinkahan pieni stäkki pitää olla, että joku S7 offarin puskeminen ilman blindeja olisi sit niinku plus EV. Olisiko se joku 5 big blindia sitten vai? Luulen, että Arnimetsä on aika hyvä vastaamaan.
jos sattuu olemaan linjoilla. Pitäisi kyllä ihan näillä minuuteilla pompata tuohon pari uutta turnausta. Sieltä pamahti. Tässä vaikka tää Turbo Six Max tähän Framille. Täällä päästään sovemaan S-kuningaskin sitten. Pari shovea nyt meni kivasti läpi tossa noin, niin noustiin sitten 11 big blindiin. 11 puoleen. Joten pientä tekohengitystä, mutta toki tuolla pitäisi kohta puoliin päästä tuplaamaan. Tuohon toiselle näytölle nyt tosiaan meni toi $5.5 short stack turnaus. Joka otetaan sitten kun joku täältä putoo pois, niin otetaan sitten näköiselle. Ja tosiaan seuraava turnaus pomppaa 14 minsan päästä. Toi hyperturbo. No ja rouva femma. Vähän nippanappa, mutta kyllä me taidan painaa. Yritetään pitää sitten me elossa tuossa turnauksessa. 400 tuo. Kuitenkin ihan mehukkaita potteja saa tuossa, jos shove menee läpi. Niin. Tuolla on niin vähän stäkkiä jäljellä, että me taidaan jatkaa tällä 400. Yritetään mehuttaa se nyt tuohon komitoitumaan. Sieltä tulee pikku reissu, joten tavan maksu ja annetaan kaverin painaa tuossa riverillä. Täällä saadaan tuplat tässä jätkä vastaan kojakki. Noustaan 20 big blindiin. Tuolla olisi nyt tiukka pelaaja isolla blindilla, minä voin saattaa olla, että minä avaan tämän rouva kympin. Tai avaan, jos tulee kipattuna kyllä. Joo, kuvaa ihmeessä. Jos sulla oli niitä hyviä käsiä, jotka sulla jäi vaivaamaan, niin ota ihmeessä videolle mukaan. Et eihän sinun tarvi mitään kommenttia siihenkään tosiaan laittaa, kun pyöräytät vaan, annat jokaisen kadun näkyä siinä jonkun muutaman sekunnin, kun me voidaan sitten video pausettaa, niin klikkailet läpi vaan ne käsihistoriat siitä ja katsotaan nekin sitten. Tai sä voit itse asiassa sen tehdä vaikka siihen ihan alkuun, video alkuun, niin saadaan varmasti käytyä ne käsihistoriat. Koska jos on 50 minuutin video, niin se voi olla, että meillä loppuu aika kesken siinä ihan video kohdassakin tai siinä kun sä pelaat. Niin mieluummin ehkä siihen alkuun, niin ei sitten ainakaan lopu aika keskeä sitten jää käymättä mitään niitä hand history -käsiä. Toki nehän voi editoidakin sinne alkuun sitten, kun oot, jos sä oot kerinnut alkaa jo nauhoittaa. Kirkat saadaan tonne.
ne jätkä ne lossu itinkin tästä töräytään. Kauankohan ne vielä foldailee ennen kuin ne rupeekin koppailemaan minua vastaan. Ainakin vielä tää kiekka tuli foldia. Ensi kiekalle sit naulat tohon spottiin, niin tulee löysiä koppeja sieltä. Joo, toi on ihan hyvä plääni korpisoturilla, niin... Niin tota... Voidaan tosiaan sitten ihan aikaksi katsoa vaikka ne hand historyt. Ilmanen floppi tolle jätkä kakkosoffarilla, en nyt lähtenyt sitä shoveemaan tossa noin. Mennään flopille, ei osuta mihinkään, joten tässä ollaan sitten check foldaamassa. Tulee vielä potitus, niin ei oo kovin vaikeita päätöksiä. Täällä me ollaan pidetty itteemme hengissä noilla meidän puskuilla, mutta blinditkin nousee suht rivakasti, niin... Niin tuota... Ei tällä kovin pitkälle pötkitä, tietysti nyt saatiin walkit, että se helpottaa vähän se. En nyt vielä sove tossakaan, kun ei oo antet pelissä ja käsi on niin kurane. Nyt ne naulat tohon napille. Ei. Ei käynyt niin hyvät. Tämän me voisin ehkä avaa. Tässä ollaan aika syvällä stackillä. Tosi tiukka pelaa isolla blindilla. Ja... No joo, sieltä nyt kerkes tulee jo avaus. Jätänpä sitten vaan pakkaa. Tosin tässä voitaisiin ehkä positiosta jopa maksaa. Yrittää saada vaikka joku family pottikin aikaiseksi. Joo. Ei oo antitkaan mukana, niin toi nyt on ihan ok kippi. Ei oo livekäkyn parissa valvottu tällä kertaa. Me on ollut kipeänä viime viikon melkein kokonaan. Me olin tiistaina vedin vielä valmennuksen. Sinänsä kävi kyllä hyvät one timeit, että tiistaina vielä pystyi vetämään sen käkkyvalmennuksen. Keskiviikkona mä olin kipeä. Ja eilen oli vielä kurkku aika kipeä, mutta tänään ei ole kurkku enää ollut kipeä. Et siinä mielessä oli aika one time, että keskiviikosta sunnuntaihin just vähän niin kuin kipeänä. Ja vielä sen keskiviikko torstaipäivän olin ihan sängyn pohjalla. En tehnyt mitään kumpanakaan päivänä. Nukuin varmaan niin kuin suurimman osan päivästä sängyssä vaan. Et jäi viikonloppuna live-pokeritkin käymättä, kun oli vielä vähän kurkkukipeä ja inhottava olo. Minusta tuntuu vaan, että mulla nyt sen parin päivän nukkumisen jälkeen mulla on rytmit ollut taas niin päin seiniä kuin voi olla. Tänäkin aamulla kävi niin, että tai menin yöllä nukkumaan about 2:30 ja heräsin 6:30 täysin virkeän 4 tunnin unien jälkeen. Et aivot luuli vissiin, että mä olin päiväunilla ja eihän se nyt mennyt ihan nappiin sitten. Et nyt sit vähän väsyttää. Nukuimme päiväunet tossa kylläkin parin tunnin päikkärin, mut silti. Mut me on kyllä, itseasiassa tässä me taidan Kalle 10 offarin. No se on kyllä siinä ja siinä, mut
Visual Blindilla tiukka pelaaja, me luulen, että toi saattaa tosta ryöstää. Kyllä me tajan koppaa ton nyt. Tää on tietysti helppo sove kakkosparilla. Siellä nyt oli Kalle rouva. Vedettiin kuitenkin ohitte. Uskomatonta, että nämä kaverit vielä foldaa mulle. Me on tosta niin paljon jo painanut tosta napilta. Kyllä minä seiskat painan tohon noin. Ollaan kuitenkin viiskätisenä ja toi on 16 käden aikana ollut suht aktiivinen veijari. Sitten flipataan. Ei vaan kerta kaikkiaan runnaa. Ei pysty runnaamaan. Mitä tajua minkälaista volyymia pitäisi painaa, että tulisi niinku sessio, jossa voittaisi. Tuolta otetaan toiselta näytöltä nyt sitten tollanen $5.5. Toi short stack, joka on ollut siellä piilossa. Siellä ei ole kyllä tapahtunut oikeastaan yhtään mitään, että ollaan täsmälleen aloituspinossa. Tuolla ollaan kyllä jo tosi huonois tuolla. Joo, meillä on työelämässäkin aina ollut semmonen tapaus, että aina kun me on ollut kipeä, niin me on ollut kipeä lomalla. Et aina jos on ollut joku pitkä viikonloppu, vaikka että on ollut joku tyyli pääsiäinen tai mitä näitä nyt on. Että on ollut vähän vaikka joku 3 päivän viikonloppu tai 4 päivän viikonloppu, niin sit me on aina kipeänä ollut. Tai joku vappu tai joku tämmönen. Kesäloma ollaan kerran kerrasta kipeänä ainakin joku 1 viikko. Et onko se sit hyvä vai huono juttu? No työnantajan kannalta varmasti hyvä juttu. Kuitenkin ollut työelämässäkin jo tai 9 vuotta about. Ennen nyt tota syyskuuta, kun irtisanouduin. Niin. Saikkupäivät voi laskea 1 käden sormilla. Me luulen, että me on ollut 3 päivää elämässäni saikulla 9 vuoden aikana. Tietysti on kyllä aika vähän sairastellutkin, että siinä mielessä, mutta köllivitonen. Pitäisikö minun nyt koppaa tuo 5 BB:n pusku köllivitosen? Kyllä mä tajan ottaa se. On sen tässä elossa olevat kortit. Tää nyt on aika auto-olini sitten tää. Ollaanpa vedetty pikkasen tiukkaa näköjään täällä hottiturbossa. 44 kättä ja 7/7. No, siinä nyt tulee tilaa sille hyperille, joka aukeaa tässä varmaan ihan. Kuin minuutin päästä. Minä tajattais lähteä 3 bettailemaan tai edes makseleen, kun vihu on, tai itse asiassa ensinnäkin formaatti on ehkä sellainen, missä vihut maksaa 3 betit tyylin kerran kerrasta, ja sitten tää vihu on aiemminkin jo maksanut 3 betin. Eikä ollut positiota edes. Me täällä ihan vaan flättää ton KQ.
semmoinen floppi, johon jos toi 3V lyö jatkoa, niin helppo foldi. Perus 7x avaus tulee tuolta kaverilta. Siitä aukes nyt toi hyperi. Nyt ei ole mitään turnausta regattuna, eli nämä kuusi on tässä näin menossa. Meillä on rolli $99.40 vielä käyttämättä, joten ruvetaan täältä sitten bongailemaan seuraavia. $16.5 Sixmax 4K-gara olisi tuossa 15 minsan päästä alkamassa. Siinä voisi olla ihan hyvä turnaus. Meillä nyt ei ole sinänsä mitään hätää oikein missään turnauksessa. Mutta 15 minuutin päästä toki voi olla. No, puolen tunnin päästä alkaa toi Big Antes. $22, joka voisi kyllä vetää. Siinä on tietysti se, että sit jos se runnaa, niin se kestää aika pitkään. Ja se voi mennä sitten yksi tablaamiseksi, mikä on ikävää seurattavaa varmasti. Mutta siinä ollaan kyllä yleensä runnattu aika hyvin, että se on kulkenut monesti niin finaalipöytäänkin, ja ollaan pyttykin siitä taittu ottaa ainakin kerran. Semmoinen kiva turnaus, joka sopii mulle ilmeisesti aika hyvin. Eikä täällä oikeastaan muuta nyt näy seuraavan tuntiin. Tossakaan tietysti mitään isoja voittoja voisi saada, kun se on vaan 4K-gara. Et sit jos jengi haluaa yrittää... Mitäs kympeillä taidan tän ottaa? Koska toi on 7 PP Shove, niin toi saattaa sen eristää suht laajastikin jopa. Kyllä mä taidan ottaa ton. No, ei siellä oo ku 4 ylikorttia, jotka pitää väistää, mutta tietysti kuatsit auttaa. Kuatsit auttaa siinä hommassa. Kantti se välillä näköjään itkee runista, niin sit tulee vähän kuatseja välissä. Joo. Täällä on oikein sit on semmosia turnauksia taas, et taidan ton ysitkin tosta vaan painaa. Semmosia turnauksia mistä vois voittaa niinku kunnolla, mikä sopisi meidän kassalle. No, joku $55 hottiturbo, mutta se on taas aivan liian iso kassa. Aivan liian iso meidän kassalle. Menisi niin kuin yli puolet meidän jäljellä olevista rahoista. No, jos gamblata haluaisi, niin tuolla olisi ehkä toi $27 turboknokautti. 20 kilon takuupotilla vielä tunnin päästä alkaisi. Se voisi olla ehkä yksi gamble, jos jengi haluaa yrittää isoa rahastusta. No, onhan täällä näitä 10 kilon takuupottiturnauksia $5 sisäostolla, mutta sitten niissä on ihan älytön fielli. Me ei tule ikinä runnaa semmosia.
irrottamassa tässä Yseä, ja tietysti painaa, niin sit maksetaan. Flip flop. Toi 27 dollarin turboknokaari tietysti siinä mielessä kiva, että siinä voi niin kuin, niillä knockouteillakin sitten vähän lieventää tuota sisäostoa. Jos käy niin hyvät, että pääsee knockouttailemaan jonkun. Mutta se alkaa vasta 55 minuutin päästä. Mä voisin, no jaa. Aika kaposilla sitä keillä ollaan kyllä, mutta jos tästä nyt multivei-botti saataisiin leivottua, niin siinä tapauksessa, no sieltähän se napsuu. Sitten ei saatu mitään. Mitään tuolla meidän donkilla. Joo, kyllä kannatti valittaa heti kääntyruni. Suosittelen muillekin valittamista. Voin ehkä jopa vaan showveet tossa noin, mutta loppupeleissä me luulen, että aika merkityksetöntä. Oho, kolmoset meni vain pakkaan. Aika merkityksetöntä, että ehkä se vähän laajemmalla rangella saattaa puskea tosta noin, jos minä avaan pienesti, niin siinä mielessä toi nyt oli varmaan ihan hyvä. Tuolla Fisu lähtee limppaamaan. Mulla on tää 19 BB, niin me tää suoraan vaan showvee. Kymppipareja tulee nyt ihan niinku joka pöytään. Jos jengi nyt haluaa sitä one timea yrittää, niin toi 27 dollarin turboknokari, mä luulen, että se on ehkä paras siihen tarkoitukseen. Tää on hyperturbo, niin kyllä mä tajan kympeillä koppaattu. Tuolla on 19 BB stäkki, joka lähtee minittään. Painetaanpa tää KQ-suitti vaan suoraan. Tietysti antet ei oo pelissä, että tää nyt on aika löysä ehkä siinä mielessä. On se nyt kiva antaa vähän painetta noille kaverille. Nyt on taas niin kuranen käsi, että mä en tiedä viittinkö me painaa tässä näin. No, toi helpotti minun päätöstä. Tässäkin painaa. Nyt vielä foldaa. Kyllä olisi TT ja taas rautaa. Tai meillä kolme veinä kuitenkaan tässä jatkolyöntiin lyömään. Voidaan me tosiaan ottaa myös noita 5 dollarin turboknokareja, jossa on 10 kilon takuupottia. Vaikka niihin tulee aika iso fieldi, niin
Vieläkin on turboja. Sitten tuossa olisi $5.5 turbo, 10K garaa. Tuollaisen isomman fieldin pienemmän sisäoston turnauksia toki voidaan vielä yrittää one timeen. Joo, me täytyy tehdä niin, että me rekkaan ton $5.5 turbo 10K, joka alkaa 20 minuutin päästä. Tää on se siitä. Sitten me menen siihen $22 Big Antesiin. 20 minuutin päästä alkaa sekin. Sitten me menen tuohon $5.40 turboknokariin 10K karaa. Siinä on jo kolme. Ja sitten se oli toi $27 turboknokaari tuolla 49 minuutin päästä. Noin. Oi vitsit. Mä mietin, että lähdenkö me minittää vai shoveemaan ton kunkkurouvasuiti. Mietin näköjään liian kauan. Olisin varmaan voinut vaan shovea, koska ei tässä kellään oo kovin iso stäkki takana olevilla. Voi harmi. Valot päälle. Tuolla on just tommonen ikävä 24 pb-stäkki. Otetaanpa positiosta vaan maksu. Ei niinkään välttämättä setti ole siellä, mutta Steven Seagal laittaa, että jos noita isompia vedellään, niin mieluummin non-turboja. No joo, niissä on tietysti sit vaan se, että tavallaan tuntipalkka on huonompi, mutta sit myös se, että non-turboissa se loppufieldi niin on yleensä tiukempi. Eli jos non-turbos pääsee pidemmälle, niin siellä on tiukemmat, kovemmat vastustajat yleensä sit siellä päädyssä. Ja enää meillä ei hirveästi ole aikaakaan sit aloittaa, tai kovin myöhään ei vitti aloittaa sit niitä normaalinopeuksisia, koska sitten ne kestää kuitenkin jonkun 6 tuntia tyyliin, jos ne päätyy menee. Just tuossa Partasen kanssa yksi päivä juttelin noista, niin että turbot on siinä mielessä just kivoja, että yleensä jos niissä pääsee pitkälle sitten, niin siellä finaalipöydässäkin on vähintään yksi tai kaksi sit sellaista sekopäistä arpojaa, tyyli ihan totaalia, jotka siellä vaan arpoo, jotka on runnannut sitten ihan puhtaasti sinne asti. Niin selkeästi tämmöisiä huonompia pelaajia enemmän. Joo, minä nyt rekkasin tuossa noihin kaikkiin, mitä minä luettelin, ja meille jää vieläkin 39 ja 50 kassaa jäljelle. Minä luulen, että toi me voitaisiin sitten säästää johonkin, vaikka noihin sittareihin.
Tuossa me halusin shovea suoraan ton kunkkuparin, koska jos me 12 pp syvänä lähden minittämään, niin se on taas vähän nutsikkaan näköistä. Limppi voisi ehkä toimia myös joskus tommosessa tilanteessa. Mut kai toi shovekin on ihan ok. Shovetaas nyt tääkin sit heti perään. No nyt saadaan sit actionia. Ja flipataan. Kyllä kympit näkyy olevan nyt kovassa vedossa. Kymppiparit. Sieltä lennetään pihalle. Voisin itse asiassa tässä shovea, jos tulee kipattuna. No sieltä tulee no ei toi oo kyllä 10 pp shove. Ja hudi on vähän jäljessä. Mut minä nyt en lähde toi kuitenkin yli puolet minustakin sitten ne kunkkurouvalle sitä maksamaan. Taas ton verran tossa noin. Kasi. Ei oo antet mukana ja isot stackit vastassa. Ei oo kyllä isot stackit taas. Onko mulla hemi vaan jotenkin jumittun? Kyllä me painan ton. No sit me eristän tällä S-jätkällä kyllä ton pikku shoven tosta noin. Toki täällä kolme tyyppiä, jolla on aika isot stackit. Yksi jopa pystyy minut pudottamaan. Et sinänsä tämä on aika varianssikas, mutta... Mut kuitenkin, tossa on aika paljon merkkejä nyt tarjolla. Sovetaas nyt toikin tosta. Lipataan pikkustäkkiä vastaan. Kalle kakkosta vastaan päästään S-jätkelle. Ja se meillä holdaa, niin siltä saadaan ihan mukava potti. Tulee jotain kolme kilomerkkejä sieltä. Tuolla ollaan kohta rahoillakin. Toista pp:tä mä en ihan vitti painaa suoraan tästä näin, niin kojakki offaria näin aikaisesta. Mutta tässäkin jos mulla olisi ollut joka 11 pp, niin mä olisin varmaan ollut aika liipasi herkkänä näillä anteilla. Vasen ylä on ihan kohta rahoilla. Itse asiassa siellä on just nyt kupla. Kupla menossa. Korpisaturi kyselee näitä
MTT-valmennuksia minun vetämiä, niin näissä ollaan kyllä tappiolla. Kun silloin syyskuusta johonkin joulukuuhunkin, niin ei tainnut tulla kuin joku yksi ainut voitollinen päivä. Vedettiin niin kuin ihan karmeita runia silloinkin. Tässä on oikeastaan jo puoli vuotta vedetty suht karmeita runia, että siellä välissä on joku valonpilkahdus pikkupytty ollut esim. Siitä Big Antes-turnauksesta just muistaakseni. Joku, olisiko ollut mikähän se oli? Olisiko ollut joku $600 pytty tai joku tämmönen? Siitä Big Antesista, jossa olikohan tammikuussa. Mut muuten tää on ollut aika tällaista samanlaista. Toki sitten joku kaunis päivä, jos se kääntyy, niin sit se pitäisi kyllä alkaa tulostakin tulee ihan mukavasti. Ja kuitenkin pitää ottaa huomioon se, että kerran viikossa vetää, niin volyymi on aika surkeaa, että jos vetää kerran viikossa, niin ei se ole mikään ihmekään, että puoli vuotta saattaa runnata huonosti. Sitten olisi taas kympit. Tämähän on helppo pusku. Mutta se pitää kyllä sanoa, että vaikka runi on ollut todella huonoa ja sitä myöten tulokset myös ollut huonoa, että liian monesti tärkeät potit on tullut turpaa. Semmoiset isot potit turnauselämästä tai mahdollisesti jostain finaalipöytästäkistä tai tälleen, niin on tullut biiteillä turpaan, niin ei ole ollut sit isoja rahastuksia, mutta yhteisö on kuitenkin pysynyt takana siinä mielessä kivasti ja uskonut, että nytkin kuitenkin tuli eilen niin ihan mukavasti näitä osallistujia tähän tämänpäiväiseen. Et mukava kuitenkin nähdä, että jengi vielä jaksaa uskoa, että jopa mulla runi voi joskus kääntyä. Tuolla saatiin S4:lta maksuja, rouvat holdas. Siellä tuplat. Täällähän me ollaan komeasti rahoilla jo. Täällä sittarissa me voisi itseasiassa ton lobbyn ottaa vaikka tohon näköiselle. Tuosta nähdään sit reaaliajassa taas noi rahatilanteet. Mentaalipuoli on hyvässä kunnossa, kun itse ei usko runin kääntymiseen yhtä paljon kuin kaikki muut uskoo. Mut joo, se on just tätä. Pitäisi pelata oikeasti joka päivä turnauksia isommalla volyymilla, vähän niin kuin Partanen just tekee. Tai itse asiassa en edes tiedä, pelaako Partanen joka päivä. Minä oletan vaan, että se pelaa aika iso volyymi. Se voisi olla hyvin erilainen puoli vuotta, jos oikeasti pelaisi joka päivä. Joka päivä ja sitten isompaa volyymiä, isompaa pöytämäärää. Sä voisi helposti pelatakin vähän isompaa pöytämäärää, jos ei olisi aina valmennus menossa, kun pelaa. Ja on se sitten tietysti sekin, että kun menee katsomaan jostain Sharkscopesta, niin se ROI on kuitenkin siellä 30% tuntumassa, niin 3000 turnauksen otannalla, niin se, kai se jotain kertoo siitä, että jotain on tehnyt oikeinkin.
15 BP, mitäs mä saisin siltä kaikki? Tää vaan lähtee ryöstään. Toki on koppaamassa kerran kerrasta, jos kaveri silti jotain tekee. Tän mä soven suoraan ite vaan. Jotain foldattu jätkä se skoffari. Mitäs kaveri mietti täällä, tää Nariman mietti hetken aikaa ja foldas, se kirjoitti vielä chatti, että kunkku kympin foldas. Okei. Oliko se sen mielestä hero foldi? Ai mulla on 40 pinnaa Roystarsilla, mutta voitot melkein miinus 3 kiloa. Hienoa. Se on just se, että isommissa on tullut turpaa ja pienemmissä ollaan sitten naputeltu pyttyjä. Minkäs teet? Tai sit just jossain 22 dollarin turnauksessa, kun ollaan päästy pitkälle, niin sit se on ollut just joku Big Antes, jossa se pytty on ollut vaan 600. Mut joo. Käydään pyörähtään taas tauolle ja teetä keittämässä.